Tässä on kyse semmoista palvelusta, mitä on esimerkiksi ollut klassiselle musiikille tarjolla säätiöiden ja vakuutusyhtiöiden toimesta. Eli siellä on ollut arvosoittimia, jotka he omistaa ja sitten niitä vuokrataan, annetaan hyville soittajille käyttöön. Ja tässä on periaatteessa samantyyppinen idea. Voi vuokrata tällaisia mahtavia vanhoja arvosoittimia, joihin soittajilla ei yleensä ole varaa. Ja nämä on esimerkiksi loistavia vaikkapa levytyksessä studiokäytössä, jolloin näiden soinnilliset hienot ominaisuudet pääsee komeasti esiin. Vuokrahinta me ollaan räätälöity se varsin kohtuulliseksi, että näistä ei kuitenkaan muodostu mitään suurta hintalappua, jos tämmöisen vaikka viikoksi haluaa napata käyttää. Kyllä nämä soittimet on semmosia juttuja, että näissä kuitenkin, kun näitä tarkkaan kuuntelee, niin näissä on biisejä. Ja erilainen soitin inspiroi erilaisiin suorituksiin sitten biisin tekijänä, että siitä instrumentista jotenkin välittyy semmonen, että silläkin on jotenkin kilsoja jo takana ja sillä on tarina kerrottavana. Niin, me eletään vähän paradoksaalista aikaa, että maailman parhaat soittimet tuppaa olemaan muiden kuin muusikoiden hallinnassa. Yhä useammin ne on niinku keräilijöillä tai sijoittajilla. Jos mä ajattelen tätäkin kitaraa, tää on tehty osaksi brasilialaisesta ruusupuusta, joka on nykyään uhanalasta ja siitä ei voida valmistaa enää kitaroita. Yhä enemmän näitä soitinpuulajeja joutuu pannaan ja se tarkoittaa sitä, että näiden kitaroiden arvokehitys on ihan järjettömän jyrkkää ylöspäin. Tässä ollaan niinku tekemisissä aina jotenkin vähän semmoisen jonkunnäköisen mystiikan kanssa siinä mielessä, että sitä voi mennä vaikka kitarakauppaan kokeilla erilaisia kitaroita. Tää kuulostaa hyvältä, tää tuntuu hyvältä, tämä on hyvä, mutta tää ei vaan puhu mulle. Ja sitten ottaa siitä jonkun toisen ja sitten yhtäkkiä huomaa, että tää on taas niinku se kitara, joka juttelee mulle. Mun tuottajan kautta studiotyöläisen työssä tää tapahtumaketju, kun ruvetaan tallentaa jotain muusikon suoritetta, ne ensimmäiset elementit, mitä siinä on se muusikko, joka soittaa, ja sitten on se soitin. Se muusikko on toivottavasti aivan A-luokkaa, mutta jos se soitinkin on A-luokkaa, niin silloin tavallaan me ollaan melkein maalissa sen asiankaan jo silloin. Tulee lujempaa tosta skitasta. Toinen asia on se, että silloin kun se soitin on hyvä, se muusikko on inspiroitunut ja se soittaa paremmin. Voidaan saada jotakin miellyttäviä yllätyksiä vielä niin kuin siinä ohessa. Et siinä on oikeastaan se hyvien soittimien salaisuus. Soitipankin rummuilla olisi mahdollisuus laajentaa sitä omaa soundia, niin että jossain tietyssä tilanteessa olisikin enemmän valinnanvaraa. Siinä täytyy olla sitten heti saatavilla niitä rumpuja. Se ei oikein toimi niin, että tajuu, että nyt tähän ehkä sopisi sellainen rumpu, että pitäisikö lähteä tilailemaan sellaista jostain ulkomaalta esimerkiksi. Niin, eli se kätevyys on iso juttu sitten. Määrittävimpiä soundeja aina levyillä on rumpusoundit, ja rumpusoundeista määrittävin soundi on oikeastaan se virvelisoundi. Se määrittää ihan hirveästi sitä, että miltä se koko levy kuulostaa näin karrikoiden. Tämä on yksinkertaisesti yksi kauneimmista soittimista, mitä maailmassa on. Ensinnäkin näin rumpalin näkökulmasta. Kato nyt tätä. Onko mitään näin kaunista? Ei. Tässä on yksi legendaarisimmista soundeista myöskin. Tämä on yksi semmoisista klassikkosoundeista, joka ikään kuin jokaisella rumpalilla pitäisi olla takataskussa. Mä käyttäisin tällaisia vanhempia puurumpuja ehkä vähän hiljempaan soittoon popmusassa, jos tarvii vähän pehmeämpää soundia. Ja sitten tuolla takana on legendaarinen Taman Bell Brass, joka on sitten kovakätisempään soittoon todella hyvä vaihtoehto. Et kaikki rummut ei sovi kaikkiin biiseihin tai kaikkiin tyylilajeihin. Hyvin harvoin soittajalla itsellä on varaa ja mahdollisuutta kerätä kymmeniä erilaisia virveleitä tai kitaroita. Ja sen takia tämmöinen palvelu on tietysti ihan mahtava juttu.